Mun nimi on Anna. Mä oon nyt Mäntä-lukiossa. Mä oon ollut täällä melkein 2 vuotta. Mun kieli kehittyy tosi niin kuin nopeasti, kun mä asun täällä tässä ympäristössä ja kun mä puhun kavereiden kanssa joka päivä. Musta tuntuu nyt, että suomi on niin kuin mun toinen kieli. Suomi antaa mulle tilaa ja aikaa, jota mulle ei ollut silloin Vietnamissa. Musta siis täällä on ihan hienoa luontoa ja mä haluan opiskella semmoinen kaupatieteen johtamista. Ja mä haluan opiskella Tampereella, se on mun lempikaupunki.